Moikka! Miten opit punnertamaan paremmin, tehokkaammin ja kivuttomammin? Olkapään liikekontrolli. Mitä hallitumpi liikerata, sen tehokkaampi ja kivuttomampi liike. Mä näytän tällä videolla variaation etunoja punnerrukselle, jonka avulla pystyt kehittämään tämän erityisen tärkeän alueen eli olkapäiden liikekontrollia. Mun nimi on Similä Neve, mä oon fysioterapeutti, personal trainer. Hyvä liikekontrolli tarkoittaa sitä, että liike on hyvin kontrolloitua, eli liikkeen hallinta on hyvää. Ja heikon liikekontrollin huono puoli on se, että treenit ei ole tehokkaita, liikkeet ei ole tehokkaita, ja vielä harmillisempi puoli on se, että heikolla liikeradalla tehdyt liikkeet, niin ne voi altistaa kiputiloille tai loukkaantumisille, ja niistä seuraa sitten se ikävä treenitauko. Nyt kun tehdään etunoja punnerruksia tällä perinteisellä tyylillä, lattialla, niin monella käy niin, että vaikka alkuun saisi sen hyvän asennon, niin niitä toistoja tehdessä alkaakin pikkuhiljaa olkapäät nousee korviin ja kyynärpäät ohjautumaan sivuille, eli liikekontrolli pettää. Mä näytän seuraavaksi tällaisen liikevariaation, jolla pystyt harjoittelemaan tätä vahvaa olkapäiden liikekontrollia. Etunoja punnerus naruja vasten. Tämä narujen ominaisuus, tämä epävakaus ja epätasapaino aiheuttaa sen, että tässä keho hakeutuu lähes automaattisesti tähän optimaaliseen liikerataan. Ja lisäksi tässä tunnistaa välittömästi, jos alkaa olkapäät nouseen korviin ja kyynärpäät avautumaan sivulle. Tässä saa lisäksi välittömän palautteen, sillä nämä hihnat ikävästi hankaa vielä tuohon olkavarteen, jos se asento pettää. Näillä pystyy helposti keventämään liikettä sillä tavalla, että asento on pystympi ja pystyy ylläpitämään sen vahvan liikekontrollin koko sarjan ajan kaikki toistot. Ja kun kehittyy, tässä on myös helppo haastaa liikettä ja hakeutumalla vähän alemmaksi nojaan. Eli narujen avulla nämä auttaa lähes automaattisesti hakeutumaan siihen optimaaliselle liikeradalle, joka on tehokasta ja turvallista treeniä. Ja minimoidaan niiden väärien liikeratojen aiheuttamat kiputilat, mahdolliset loukkaantumiset ja ne ikävät treenitauot. Ota siis naru kokeiluun ja tuut huomaamaan, miten se liikerata, että se auttaa hakemaan sitä optimaalista liikerataa. Tsemppiä harjoitteluun, nähdään taas. Moikka!